Ja taas nähtiin Ilk Walkoveri. Markus Halla, Soude Kuvinka ja puskutetaan taas tästä näin, että se kattaa sitä screeniä. Eli täällä on nyt kaksi kappaletta walkoveria. Nähdään, mikä tarkoittaa sitä, että kaksi matsia hypätään eteenpäin. Eli seurattaa tää screeniä, jos teidän matsinumeronne on jossain alle 5-kitosessa, 48-55, tilatkaapa itseäni tuonne e-checkaus-pisteelle. Tässä mennään ihan kohtalaisen hyvää vauhtia koko ajan eteenpäin. Ja voidaan saada aleutua myös valtaaksi e-checkaus-pisteelle. Mat number 2, voidaan läkkiin. Juuso Pyyteisestä.